No niin, morjesta taas. Täällä pieni mukava kesäsade taustalla, mutta eihän se mitään, kyllä se sitä kuivaa. Nyt olisi taas Volvo-aiheinen video, eli Volvojen määrä on taas kasvanut, alkaa olla nätti rivi. Eli Jukan turpo on tullut tänne huoltoon, tai ei oikeastaan huoltoon, vaan pientä päivitystä, eli siihen olisi tarkoitus vaihtaa nestekytkin. Se on vähän jäykkä tuo vajerikytkin, kun siinä on tuo jäykempi asetelma. Se on Jukka nyt hommannut nestekytkimen osat, niin katsotaan vieläkö se muistuu mieleen. Mehän tuohon omaan Harmasen vaihoin noin 10 vuotta sitten kanssa nestekytkimen samalla kun laitoin siihen M90 laatikon. Niin. Mutta silloin käytin niin 940 osia ja osaan jouduin niin muokkaamaan. Versus, että Jukka on melkein hommannut kaikki niin kuin bolt-on kamat, mitä kaupasta saapi, niin pitäisi olla niin kuin helpompi setti. Mutta otetaan auto tuonne sisälle ja otellaan mestari paikalle, niin ruvetaan purkamaan. Rakensin tämmöisen mittarin. Saataisiin mitattu, miten paljon se oikeasti se kytkimenvaihto niin vaikuttaa niin voimallisesti. Ettei jää pelkän tuntuman mukaan, vaan tuosta pistetään nyt vaaka tuohon. Kokeilla, jos saataisiin tuohon vaakkaan niin jonkunlaiset numerot ennen ja jälkeen swapin. Ja katsotaan huvikseen vaikka sitten noista meikäläisen Volvosta siinä toisessa on tosissaan SRE-asetelma nestekytkimellä jo valmiiksi. Ja sitten toinen on tuo vakio M47, kun siinä nyt on. Niin saadaan vähän numeroita niin kuin verrokiksi, että miltä tuntuu, että paljon se oikeasti kiloissa tuo, kun tuntuu, niin kuin, että on löysä kytki ja jäykkä kytki. Katsotaan onnistuuko tämä, mahtuuko tämä paketti tänne. Tämä olisi helppo, jos olisi semmoinen vaaka, minkä laittaisi tuohon väliin ja polkaisisi, mutta kun ei oo. Asemoidaan tarkkuustyökalu. Mites mulla äsken se oli? Tälleen se varmaan oli. Noin, näkyykö lukemat? Nyt pitäisi näkyä niin kuin jo 6 kiloa tuossa. Ja sitten on 12, 15, 20. 27 ehkä on vielä ihan pois. Tää on yllättävän tiukka. 29, 32. Ihan vaikka sanoa sitä ihan tarkkaan, kun se, että missä vaiheessa se oikeasti pohjaa jo tuohon, mutta on se aika tiukka. On se aika tiukka. Mestari on jo purkamassa. Joo, nää vähän laittomat nää, mutta mitä sillä on laitonta? Ei mitään. No, tämän pitäisi olla muovinastilla, mutta täällähän kato M6 kierre on täällä pohjalla, niin mä oon näitä laittanut tän kiinni. Harkkuun tulee muovinastilla. Tässä olisi meillä osat, mitä pitäisi vaihtaa. Joku Racing Hippo kevennetty vauhtipyöräkin. Sassin Racingia onko? Pemarin kytkin. Käypikö se tähän mukaan? Niin, eli se on nimenomaan käypi tähän, mutta ei muihin Volvon niin vauhtipyöriin. Joo. Eli tää on custom made tuohon pari. En tiedä mennäkö vielä jäykemmäksi kytkin, mutta jospa se tuo nestekytkin vähän pelaa. On painelaakeri. Onko tää nyt ihan Volvon painelaakerista? Joo, on. Tuo uusi kytkinlevy. Halkasia taisi olla vähän isompi kuin nykyinen. Onko tää Volvon? Joo, se oli tuon turbodieseli M47.
200 se. Ei kun 900 se. Niin. 900 sen turbodieseli. Joo, tää on vähän tämmönen palapeli. Sitten on jonkun no tää on ihan kytkihaarukka hydrauliselle kytkimelle. 200 kautta 900, 700 kaikki samaa. On vähän puslia. Täällä on joku muoviosa tuohon käpällään. Tuo on uusi kytkinpolin. Se on vähän erilainen kuin tuolla vaijerilla. Sitten on sylinterit. Ja sitten tähän pitää vaihtaa tämä jarrunestesäiliö, kun siinä on sama nestesäiliö tuolle kytkimelle lähtee tuo pikku lähtö tuosta kyleestä. Niin sitten pitää vaan tuohon väliin keksiä joku letku. Tuo on vaihelaatikon kumi on näköjään ja tuon kytkihaarukan kumi, vaihekepin kumi, sitten varalta tiivistettä tuonne moottorin perään, jos näyttää pahalta. Ja sitten tämä on tämä 900 mallinen Cardanin tukilaakeri tai tukikumi ja sille sitten erikoisrauta. 200 se on ihan erilainen alun perin. Mulla on tämä sama setti, mutta on itse tehdyllä rauvalla tuossa harmassa. Sitten on vähän uutta pulttia vielä tuolla ja silmälaakeri. Eiköhän näillä. Onko sulla tullut tänne uutta palikkaa tähän sytkäpuoleen? Vai onko tää ollut tää sama setti aikaisemmin? Kuukautti. Mutta tää hukkakipinä, oliko tää miten pitkälle? Rompepäivillä aion testiä. Tää on ihan edelleen LH:lla ohjattu, mutta siihen on tehty pieni modaus, että saa tuon hukkakipinä puolen tähän. Täällä ei paljon öljyvuotoja kyllä enää niin puhas kone on. Niin tuolla pitää säiliö vaihtaa ainakin. Ja täällä on alun perin paikka tuolla niin kuin nyt vaan lätkä, mutta tuossa on 2 pultilla niin paikka sille pääsylinterille. Ihan niin kuin valmiina täällä, että tuohon ei tarvitse tehdä mitään muokkauksia. Ottaakin tää rauta kiinni tähän. Niin, se säädetty silleen niin kuin ulkopuolella. Sitä saa just niillä, ei, se pitää ottaa niin, ei ulkopuolelta, vaan asennusvaiheessa niillä prikoilla. Ja mulla on tämmönen holkki, sentin paksuinen holkki, että yrittää. Joo. Täällä on kato lippupyörä paikalla, mihin on niinku sorvattu sitä LH 2.4 tää anturikehää. Niin ja tuokin on customi homma. On joo, se on kevennetty ja tehty tää anturikehä. Ja tässä on tää, mikä sitä on, tää 766 niin, SRE joo. kilpa-asetelma. Ja sassi ihan vakio. Kesti voivat ihan hyvin. Tästä homma kyllä hyvin eroaa. Lyhyt. Säätöpultti siirtyy tuolta niin kuin tuonne, mutta siellä on paikka sille. Joo, tässä on kato nämä kytkin käpälät. Tää kiristö on niin tiukkana tää asetelma, ne kytkin käpälät menee tosi niinku syvälle. Että sillä vakio niinku asetuksella se painelaituri ei yllä painamaan kytkin sisään. Vakioinen käpälät jää tosi ylös. Se niinku sentin ylemmäs jää. Se painuu tosi syvään tuolla. Siinä on aika hyvä setti jollekin. No eikö se kohta torissa ole? Toimiva peli. Ei tällä kyllä paljon ajettukaan. Niin. Ja tuo on vielä jollekin mennä ihan täysin. Eikä se luistanutkaan. Ei uskota niin kovasti päästä. Aika hyvä. Joo, ei se kun vauhtipyörästä irti. Littu ja potta. Tämäkin on customina tehty tähän tämä hammastus tuolle LH:lle. Mutta tähän ei mahdu tän isompi kytkin. Tässä on nyt ollut joku 21 ja 5 ehkä. Ja tässä on niinku
noin 225 ulkohalkaisia, niin sopii vähän pitävämmän levy. Tuo on kyllä kevyemmät verrattuna alkuperässä. Pitäisi punnita vaan kuin sopivan vaakatelle, olisikohan. Eikä te olla kyllä pottapyöräkä nyt, jos olikohan mulla punninnut senkin tuossa. On kyllä kevyempi. Ette kyllä hirveästi painaa tässä. Käytätkö miten paljon hanskoja? Mä Eemillekin eilen äyhentelin. 7,2. Aika kevyt. 7,2, se on kyllä tosi hyvä. Tällä en tiedä mikä tässä on tarkku. No joo, suunnilleen. Jos on tuon toisen kuin mitä. Juu. On tää 8,5. 90 kiloa. No nyt on kiinnostava päivän biisi. Nimittäin 9,4. Callboy kesäkuussa julkaistu biisi Let the On Good se Times pari kiloa paljon. Juu. Ja se mikä tästä musta tekee erittäin Se on vähän helpompi aihe sitten. Ja... että Hommat rullaa. Vaihdelaatikon puolelle tietysti pitää vaihtaa tämä kytkihaarukka ja varmaan pitäisikö se asentaa se, eipä siinä oikeastaan samaan asentoon kuin tai saman verran purkkaa ja kason voi laittaa takaisin. Ja tuonne uusi kumi ehkä. Tarvii vakotut. Hyvän näköinen kumi. Siinä on ero minulla ja Jukalla. Jukka ostaa kaikki uuteen, minä otan Jukalta kaikki vanhat vielä käyttöön. No sitä ei tiedä. Mutta pitää mitata melkein, kunhan kasattaan tuonne auton puolelle. vähän asas ihan korkeavaille 7. Ja yleensä mennään kello 8 asti. Eli vauhtiseen Tässähän ei ole mitään säätöä tässä. Tässä se on vaan, onko sulla tuohon sokka? Se on varmaan jälkitoimituksessa. Se ei maha olla kyllä. Onkohan meillä noissa tässä sarjassa? Täällä näyttää niin puhtaalta ja hyvältä, ettei tänne tarvitse mitään tiivistetä eikä silmälaakereita vaihella. Tästä suoraan asentamaan vaan toista vauhtipyörää. Kierrepakalla kävin nuo läpi, ne on puhtaat ja nythän siinä pitäisi laittaa se vauhtipyörä. Ja tässä pitää muistaa, että se eri paikka on sitten tällä starttia vasten, mikä niinku anturin pick-up, mikä se onkaan tuossa. Eli tämä, mistä puuttuu tuo ura, niin tuo pitää laittaa niinku starttiin vasta. Moottori pitää olla muistaakseni ykkösen yläkolokohdassa. Me nyt äsken pyöritettiin se edellinenkin sama asento, niin ei nyt ole sitä tarkistettu, mutta muistelisin näin, että se on silloin ykkösen yläkolokohdassa. Älä nyt tee meille enempää remonttisia. Hei, katsotaan tuonne. En kaho. Täälläkin on kytkiharukka paikalla, mutta meidän pitää nyt selvitellä tässä tuo, kun tää nyt on vähän erilainen tää tappi, siinä pitää olla vain M8 kierretanko tuossa välissä. Nyt on yksi mutteri sillä välissä testiksi, mutta pitää nyt kasata tuo auton puoli. Auton puoli pitää kasata ensin ja mitata sitten se paineasetelman etäisyys vähän, niin saadaan pientä osviittaa sitten, että mihin kohtaan tämä niin pitäisi suurin piirtein säättää. Että ei tarvitse ainakaan purkkaa laatikkoa ennen sitten toista kertaa pois. Mutta tämä pystyy periaatteessa säätämään tästä reiästä, jos sinne laittaa jonkunlaisen lukitusmutterin, että sen saa myös lukittua siihen asentoon, että se ei pääse pyörimään. Ei se rasvaa pitäisi olla. Onkohan sillä väliä sitten tällä Millä? asetelmalla? Kummin päällä. Mitä kummin päin? Kyllä sillä on merkitystä kummin päin asetelmaa. Ne mulla ikinä on näissä asetelmia. Vähän pemaari. Pyhän häväistys laittaa pemarin osia. Miten ne reijät? Tuossa on paperireikä, niin se on symmetrinen. Joo. Mitäs tämä?
paljon on tämä vauhtipyörän momentti. Mikä on, pitääkö katsoa Pemarin kirjasta? Eiköhän se ihan sama mitä on noissa. Ei se hirmu paljon ole. Tekoäly sanoo, että jos on 12,9 pulttia, niin voi laittaa 30-40. Paljon me äsken sanoin? 30. Eikö me se on 30-40? Niin. Että siinä kun se moottori roikkuu, mä siinä katon laittaa sen laatikon paikalle ja kokeilisin putkipihaisen kytkimen liikkeen sarkaa. Olisiko se 3 milliä tuo ja tuohon on niinku 7, eli mitä sitä tullut sitten? Joku 66 milliä ehkä saattaisi olla nyt tuo. Mihin pitäisi tulla painelaakeri? Nyt on 64. Nyt on niinku 84 milliä, voisi olla niinku tuo kytkin minimissään. Kyllä tämä nyt mennään johonkin 80. 82, eli se niin mahtuisi olemaan tuossa. Sitähän me ei tiedä nyt miten paljon se, kun kytkimä pannaan pohja, niin miten paljon se liikkuu tänne. Tässä tätä vähän katsottiin, niin tähän pääsi niin pullahtamaan pois tältä. Tässä ei ole mitään sokkaa. Tuossa olisi niin maksimi. Ja semmoinen 12,5. Kärsis olla niin kuin tämä maksimissaan. Että ei tule tavarat ulos. Ei ota tuonne kiinni. Ja tää näyttää kuin 48, eli joku 18 milliä olisi tuo liikevara tuossa, niin kai se nyt riittää. Ei kai tää voi 18 milliä mennä, sehän ottaa jo kiinni tuonne melkein tuonne kytkimeen. Niin meillä on tuolla nyt niin kuin tuo pitemmän mallinen kuula ja sitten on yksi M8 mutteri niin kuin tallana. Tai olisikohan tuo hyvä lähtökohta. Tämä onkin mukavaa tämä kuva, johon mä voin istua katsoa. Voi. Totta eteenpäin 5 senttiä. Niin. Joo. Ai kyllä ihan sitä mielihommaa. Niin, eli pitää pikkusen miten se tää muuten. No joo, sitä pitäisi saada kyllä pikkusen oikeasti vielä tätä ylöspäin, että se menee siihen asetelman keskelle tuo tappi. Se pitäisi vähän mennä ehkä linnassa siihen. Se pää eellä nytkin olla eellä. Niin, pitäisi vielä saada. Tässä on aika paljon niin tuon, että tuo ottaa kiinni. Se ei vielä muhun menee, mutta sitä pitäisi kallistaa niin näin päin tämä kone, kun tämä laarukko. Joo. Noin. Niin ja siellä pyörittää se painolle. No nyt voidaan nostaa ylöspäin, kun se on vähän niin kuin
se mahu sillä noin? Joo. Nyt se Eikö se ottaa nyt tuo perkele aanturi kiinni? Voi. Sitten pyörittää nyt tämä kone pyörittää nyt se laatikko koko laatikko pyörittää. Asennossa on. Pitäisikö se vielä laskea tätä alas? Joo, ihan vaan kokkele reilusti. Ja antaa niinku sitten sille niinku aanturille vielä. No niin. Nyt se on vähän lähellä. Nyt se meni. Nyt se on vielä niinku... Onko se nyt Pyörikö se koko aaksi? Sittenkö jos on vappalla? Nyt se meni ihan kohdille. Nyt se on niinku kytkin akselissa jo. Eli nyt on varmaan neulalake jo se. Nyt se viimeinen haastis sinne. On se laittaa useammankin pultin nyt ja pikkusen niitä tasaisesti ruveta vääntämään, niin kahto sille, että ei voimalla, mutta Ei, niin sille vähän. sille molemmin puolin pikkusen ja kahto, että lähtisikö se. Joo, ruvetaan jatkamaan nestekytkimen asennushommaa. Auto on tuossa levennytkin jo melkein pari viikkoa. Siinä ei pitäisi olla oikeastaan muuta kuin polkimenvaihto ja tuo neste säiliön vaihto, pääsylinterin asennus ja ilmaus. Muut saatiin viimeksi tehty, eli siellä on laatikko paikallaan ja voimasiirto takaisin paikallaan kaikkinensa, että tällä hetkellä on ainut kytkin, mikä ei toimi. Sen ei pitäisi olla iso homma, pitäisi olla kaikki osat ihan suoraan käypäisiä, niin kuin joku pultata paikalla. Pitää ottaa, että se Jukka tulee nyt paikalle ja hinata jolla tuo auto. Varmaan ruveta pihakonetta käynnistelemään. Tiivisteekö se tuohon ympärille? Niin, siinä on reikä valmiina. No aika hyvin Se on sopii. taattua Volvoa, että osaat kävi ristiin. No niin. Vaijerille tuluppa ja siihen pitemmät pultit ja mutterit. Täällähän on hyvän näköinen sotku. Toton paikat työskennellä. Ja niin mittavan vallan. Nestekytken pitää asentaa tuonne ylempiin pultinreikkiin, kun se on pitempi se polin. Ne on ne reijät täällä valmiina kyllä. Se on noin paljon pitempi. Eli tavallaan kun polkimet laittaa samaan paikkaan, niin tuossa näkyy niin kuin ero sitten pultin paikka, niin se pitää ylempiin reikkiin laittaa tuo. Ja sitten semmoinen huomio kanssa, että tämä jousi on erilainen vaierikäyttöisessä ja nestekäyttöisessä kytkimessä. Eli tämä on vaierikytkin versio. Ja tämä itse asiassa painaa tätä polinta niin kuin alaspäin koko ajan jollain voimalla.
Ja nestekytkimessä se on niin kuin taas nostava, että se nostaa polinta pois. Niin tuo pitää olla kanssa hommattuna sitten erilainen. Sitä oli, mutta kyllä se sinne nyt just sai kaikki. Piti tuo ruuvi ottaa irti. Sai väännettyä tätä vasenta rautta ja ensin sijoittaa tuo pultti tuohon rautta ja sitten pujottaa vinottaan tuo poliisin ja sitten ängätä se tonne väliin. Muuten ei onnistu. Pääsisi hyvin. Ei mahu. Jäähän kokeille miltä se on. Enhän minä sitä tiedä. No tiedä se. Tai kokeilla ylipäätään kun laittaa vaihteen pelle, että pyörikö renkkattelit. En voi tuossa autossa edes kytkin poliin. Eiköhän voi toimia. Ei se nyt voi olla, että se on niinku... Nyt se on 2 senttiä varmaan se alue. On tälleen niinku ei tunnu miltään. Nyt ottaa. Nyt on pohjassa. Niin. Renkaat pyörii heti kun laittaa vaihetta. Nyt on periaatteessa saatu homma päätökseen. On nyt laitettiin säiliö tuonne, yhdistettiin letkula pääsylinteriin, ilmattiin, työsylinterissä on ilmasruuvi. Ja vähän tuossa nosturilla jo niin testattiin, että miltä se tuntuu. Mutta Jukka sanoi, että kytkinpolin ei niin mene lattiaan, että johonkin niin toppaa. Ja myös kytkin ei irrottanut, eli ei saatu vaihetta päälle tuossa, kun moottori kävi. Se niin lähti saman tien takarenkat pyörimään, kun yritti tarjota. Ja katoin tuota vaihdelaatikon päästä, niin kyllä se niin liikkui siellä, mutta ilmeisesti ei tarpeeksi. Ja ilmoitti sitten uudestaan, että onko sillä niin ilmaa. Ja edelleen sama homma. Ja sitä, että kun ei mene polin lattia, että joku on niin pielessä. Ja sitten tutkimaan tänne autoon, että niin kuin mikä siinä on, kun polin tosissaan jäpi 5 senttiä lattiasta irti. No sitten tänne ihmettelemään, niin tuolla on tommonen M6 läpitanko näkyy vähän tuossa niin kuin kytkin polkimen akselin alapuolella. Mä en ole varma, että oliko tuo liittyy tuohon vajerikytkimeen. En nyt ole varma, oliko se toppari vai jousenpidike, mutta tuo ei pysty olemaan tämän kytkinpolkimen kanssa. Se ottaa tuo runko kiinni tuohon pulttiin. Eli tuo pitää nyt ottaa tuolta irti. Olisi ollut helpompi ottaa se ennen kuin tuon polkimen sinne änkes, mutta minkäs teet? Näitä aina sattuu. Ja sitten toinen, mikä huomattiin, täällä on nämä jääkisten raudat täällä iskaritornista tuonne tulipelttiin, niin ei mahdu nyt tällä uudella säiliöllä olemaan. Toi korkki ottaa niin kuin kiinni. Ja sitä tuossa ihmeteltiin, että miten se voi olla. Sitten katsoin jonkun kuvan, niin siinä on pienempi ja paksumpi joissakin tämä tehostin, niin se tulee sen verran eteenpäin se säiliö, että se tuosta niin kuin mahtuu se rauta menemään. Mutta tässä yksilössä niin ei mahu, että siihen pitää pikkuinen mutka tehdä tai joku vastaava tuohon. Tämmöisiä pikku vastoinkäymisiä aina sattuu.
Mutta me otan nyt tuon pultin pois, niin me epäilen, että sillä rupeaa vaan niin toimimaan. Saadaan tuonne kytkinpolkimeen lisää liikevaraa. Tai näin ainakin oletetaan. Että ahasta tämä niin on tämä polkimen vaihto, muuten on ollut vielä kohtuu simppeli. Tietysti pitää vaihdelaatikko käyttö allalla, mutta tämä on ahasta. Ja sitten kun on sähkö sun muuta täällä eessä, niin mennään nähdä. Mutta tuon polkimen kiinnityspultti on sen verran pitkä, että se ei mahu suorana niin kuin kummaltakaan puolelta sitä, kummankaan puolen tukirauhasta, niin se ei mahu olemaan suorana siellä. Vasemmalla ottaa niin kuin tämä poskipelti kiinni ja oikealla sitten jarrupolin ja sen jälkeen vielä toinen tukirauta. Niin aika pitkään sitä ähdättiin tuossa, mutta sitten lopulta taktiikan vaihto ja ensin laitoin sen pultin sinne niin kuin reikään, sille, kun se on sen verran löysä reikä, että se menee niin kuin vinottain sinne. Ja sen jälkeen pujottaa siihen tappiin se polin sieltä niin kuin vinossa asennossa, missä se nyt mahtuu. Muista, että siinä on se jousi jo paikallaan. Ja sitten se niin kuin pääsee siitä niin kuin kääntymään suoraan, koska se pultti on jo niin kuin osittain sillä sisällä. Ja sitten pieni vänkkäminen ja välli ja pultti läpi. Että se oli niin kuin semmoinen taktiikka, millä tuo onnistui. Tämä nyt ei ole ihan mennyt putken tämä kytkinremontti. Ollut kaikki pientä vastoinkäymistä. Muun muassa tuo tukivarsi, kun ei mahu nyt tällä kappeammalla tehostimella. Niissä uudemmissa on sellainen paksu, pienempi. Siinä se mahtuu kyllä olemaan, mutta tämä on joku kaasariversion tehostaja, niin tuon kanssa se ei mahdu tuo poikkirata olemaan, vinorauta. Ja tuossa päästiin vähän niin kuin jo testaamaan kytkintä, että toimiiko se. Niin se ei meinaa niin kuin irrottaa, se on siinä ja rajalla. Ensin ei niin kuin mennyt vaihteet päälle ja niin kuin tyhjäkäynnillä jo sammu, kun jos niin kuin väkisin laitoit, että se niin kuin koko ajan kytkin ei niin kuin irrottanut. Ja sitten pultattiin tuo työsylinteri irti, koska se ihan täys liikevara ei ollut vielä meillä käytössä. Se pohjasi se kytkinjousi niin kuin yläasentoon ja se sylinteri ja pääsylinteri olisi halunnut vielä niin kuin tulla milli tai 2 milliä niin kuin pitemmälle, niin sillä ei ollut ihan täys liikerata. Tämä on niin tarkalla tällä asetelmalla tämä, että riittää tuo iskun pituus. Eli nythän siellä on tuo 900 pääsylinteri, niin mitattiin, niin siinä oli 27 milliä niin kuin pääsylinterissä tuo isku. Ja se pitää saada aivan kaikki käyttöön, että se tuolla alhaalla riittää työsylinterille se liikerata. Ja sekin on niin kuin säädetty nyt hyvin lähelle sitä, että se painelaakeri on niin kuin koko ajan vähän niin kuin huulilla siinä asetelmassa. Että siellä olisi niin kuin siellä olisi niin kuin vara ihan pikkusen niin kuin ottaa tiukemmalle, mutta kun pelottaa, että se rupeaa vaan syömään sitä paineasetelmaa. Ja toinen mikä ongelma tässä nyt tuli, niin vaikka tämä on niin kuin tähän ostettu tuo kytkinpolin, niin se jotenkin niin kuin ei geometria nyt oikein täsmää tähän 200. Ensinnäkin se on niin kuin 3 senttiä ainakin niin kuin ulompana mitä jarrupolin. Ja toinen, niin tää ei niin kuin mene lattiaan tää kytkin, kun sen polkaisee, vaan se pohjaa tuo pääsylinteri. Sanoin tuossa aiemmin, että siellä on se tukirauta, että se siihen törmää. Ja se niin kuin näyttikin siltä. Ja luultavasti olisi törmännytkin, jos se ei tuo pääsylinteri ottaisi myös kiinni. Eli nyt siellä ei ole sitä tukipulttia tuolla takana. Mutta silti niin kuin tämä pysähtyy yli 5 senttiä. Niin kuin, silti pysähtyy niin kuin yli 5 senttiä tuosta lattiasta. Ja kolmas ongelma, tai semmoinen, mikä nyt vähän tuli pieni pettymys, niin mittasin tuon kytkimen voiman tarpeen, että miten jäykkä se on, koska se tuntuu edelleen aika jäykältä. Nyt en muista ihan ulkoa paljon, se oli sillä vaijerikytkimellä se tarkka, mutta tässäkin niin 30 kiloa
pitää pistää painetta kytkinpolkimelle, että se pysyy pohjassa, niin se on aika jäykkä. Kävin tuon oman mittamassa, missä on samat sylinterit, mutta siinä on tuo SRE 763 ja M90 laatikko, niin siinä se oli niin kuin, oliko se luokkaa 20 kiloa, noin, eli aika paljon kevyempi kuin tässä 30. Niin. Nyt se Jukka tilasi tähän uuden pääsylinterin, mikä pitäisi olla 260 ehkä, ja siinä on ilmeisesti pitempi iskun pituus, mutta saa nyt nähdä, kunhan se tulee, että pitääkö se paikkansa. Tällä pystyy niin kuin just ajamaan kyllä tälleenkin. Tietysti tässä on niin kuin uutta kytkin asetelma ja tuo kytkin levy ja sitten on sorvattu tuo vauhtipyörä. Et en tiedä, jos tällä vähän ajas, että kulusko se sen verran, että siinä niin kuin just se säätö riittäisi, että se kytkin niin kuin irrottaisi sen. Koska minun mielestä se pitäisi tavallaan niin kuin helpottua ajan kanssa, jos se kytkin levy kulluu. Että se irrottaa paremmin. Nyt se on niin kuin siinä rajalla. Pystyy autopaikallaan ja saapi vaihteen päälle ja lähtee nätisti liikkeelle, mutta se lähtee aivan saman tien, kun kytkintä pikkusenkin nostat. Ja tuolla kylmänä niin vähän on silleen niin kuin lonksahtaa tuo pakki ja ykkönen, että se ei ole ihan niin. Vähän saisi niin kuin irrottaa enemmän. Et sille me nyt ei mahda mitään muuta kuin, että jos tulee se pitemmällä iskulla oleva pääsylinteri, se auttaa siihen. Ja auttaa myös osittain ehkä tuohon, että polin menisi niin kuin lattiaan. Mutta se, mihin se ei auta, niin on tuo kytkimen niin kuin jäykkyys, polkimen jäykkyys, jos siinä ei ole erikokoinen halkaisija. Mutta nyt tehdään semmoinen pikku juttu, eli modataan tuota kytkin polinta, sitä uutta polinta. Se on aika kaukana, mittasin niin 67 milli on niin kuin se saranapistin ja sen tapin keskilinja. Ja jostakin Jukka kahtoi, että 50 pitäisi olla. Ja jos se olisi 50, niin luultavasti me saataisiin tuo koko kytkimen liikerata niin kuin polkimella käyttöön, eli se menisi lattiaan ja se kevenisi ihan niin kuin useita kiloja niin kuin muuttuisi kevyemmäksi. Niin pitää ottaa tuo polin tuolta nyt irti ja porata uusi reikä vaan siihen niin kuin sille tapille. Se tulee pikkusen niin kuin ehkä yläviiston se pääsylinterin akseli, stanko, mutta siinä on jonkun verran niin kuin varaa kyllä. Että tuohon omahan me sen niin kuin muokkasin alkuperäisestä kytkinpolkimesta, vaijeripolkimesta. Ja siinä se on niin kuin minusta tosi lyhyt se momenttivarsi siinä. En nyt ole tarkkaan mitään, mutta kuitenkin. Että tehdään vähän niin kuin samaa ideaa, että lyhennetään sitä momenttivartta sieltä, saadaan pitempi liikerata tuolle jalalle ja kevennettyä. – 22 kiloa. Tästä on mennyt reilu viikko tuossa edellisestä pätkästä. Ihan en muista enää ulkoa, mitä silloin oli kesken. Muuta kuin se, että se ei niin kuin toiminut. Että se niin kuin ei irrottanut sitä kytkintä ja vaihteet ei mennyt päälle, että se vähän niin kuin rusahti. Ja nyt tässä on vaihdettu jo toinen pääsylinteri tänne. Eli nyt siellä on tuommoinen niin kuin omalla säiliöllä oleva. Ja tuo ilmeisesti on niin kuin 260 Volvosta. Ja tähän vaihdettiin tämä alkuperäinen säiliö takaisin, nyt kun sinä ei tarvinnut sitä letkulähtöä. Ja tuossa pöytää vasten niin kuin testasin nuo molemmat niin kuin pääsylinterit, niin siinä oli ihan silmällä katsottuna 1-2 millin ero. Eli tässä on niin kuin pikkusen pitempi tuo isku. Ja noinkin pieni ero nyt tuossa iskun pituudessa, niin onneksi poisti sen ongelman, että nyt siinä niin kuin vaihteet menee päälle ilman rusahusta. Se on niin kuin edelleen lähtee auto saman tien, kun vähänkin polinta nostat niin liikkeelle, mutta se just niin kuin riittää. Et ihan pikkusen painaa niin kuin asetelmaa syvemmälle.
Mutta nyt joutuu taas ottamaan tuon polkimen vielä kerran pois, koska nyt se niin kun ottaa lattiaan kiinni, joo, niin kuin oli tarkoituskin, mutta se sylinteri ei mene ihan pohjaan. Kokeiltiin niin kuin vanhaan reikkään laitettuna, niin silloin toimii, mutta se on todella jäykkä siinä alkuperäisessä reiässä ja se jää edelleen niin kuin lattiasta niin tosi kauas. Pitää ottaa vielä kerran tuo polin irti ja sitä nykyistä reikkää siirtää semmoinen milli 2, että se niin kuin menee vähän syvemmälle ennen kuin pohjaa lattiaan. Sitten on niin kuin tämä swappi valmis, että on aika työläs ollut ja se johtuu aika lailla parista asiasta. Ensinnäkin tämä asetelma, oliko se 618, niin se on semmoinen, mikä vaatii pitkän liikkeen verrattuna noihin muihin asetelmiin, mitä näissä on käytetty. Et se on niin rajalla vaan näillä sylintereillä. No okei, 3. Tuo poli, mikä ostettiin, niin tuo ei kyllä minun mielestä ole hyvä. Se on ihan liian niin kuin jäykkä ja liian pieni se liikevara tähän, että en tiedä mikä tuossa niin se idea. Ainakin näillä sylintereillä niin ihan naurettava, miten kauas se jää lattiasta ja miten jäykkä se on sitten siihen näin. Mutta sitä muokkaamalla saa sen kyllä paremmaksi. Mutta se mikä tässä niin kuin Volvon koko systeemissä on se ongelma, kun siinä ei ole missään niin kuin säätöä. Siinä ei ole missään niin kuin pidennettävää tankkoa tai säädettävää kiinnityspaikkaa, kun kaikki on niin kuin täsmämittaisia, niin säätäminen on työlästä. Se joutuu aina jonkun purkamaan ja muokkaamaan. Se niin kuin on tässä se haaste monesti. Mutta eikä se nyt tästä rupea liikkumaan. Siellä on nyt jonkun verran kevyempi tuo kytkimen käyttö. On jäykempi asetelma, eli nyt ei pitäisi ainakaan voimaeessä antaa niin kuin kytkin, hajoaa varmasti laatikko seuraavaksi siellä. Ja kerkevä Jukka vielä tuonne viikonloppuna pidettävä River Meetti, niin vie Volvon esille. Niin kyllä tämä tästä vielä lutvitu onneksi. Mutta jos joku aikoo tehdä nestekytkin vaihon Volvoon, niin tiedätte valmistautuu vähän, että vähän riippuen asetelmasta sun muista, niin vähän joutuu ehkä kikkailemaan ja käyttämään irti useamman kerran ja säätämään, että se on aika herkillä se on aika tarkalla tässä tuo toimivuus. Jes, ei kun ensi kertaa. Moro.